Totta kai lähdetään voittaa ja innolla odotan, että maajoukkue peli on hieno asia. Käytiin vähän meidän omaa prässäämistä ja omaa pelin rakentelua ja oli ihan hyvä touhu tänään treenissä. Me ollaan saatu enemmän treenejä alle tällä porukalla, tällä ryhmällä, yksi peli alle, niin toivottavasti paranee yhteispeli. Että oli aika, oman mielipideltä oli aika, näkyy vähän liian selvästi se, että ei oltu pelattu yhdessä aikaisemmin, ei ollut kovin synkassa, hyökkäyspeli, puolustuspeli. Mm. Eli sitä yhtenäistetään ja parannetaan, niin saadaan parempi tulos. Viro on työtelijäs joukkue, siellä on kokenut joukkue. Se on kurialainen joukkue, puolustaa kollektiivisesti, kurialaisesti. Mutta kuten kaikilla joukkueilla, heillä on omat heikkoudet ja niihin me pyritään iskemään.